hirvee. Hampaaton läski on maistamassa täällä Bonn. Vegan Rankwurters. Elikkä nämä on käytännössä semmosia soijanakkeja. Joo, täällä on soijaproteiini undulaat, eikö isolaattia, niin 10,9%. Joo, no. Tämä tuli luvattua maistaa, niin otethan nyt buketti auki. Nämä on hyvin limaisia. Ja haju on aika, miten sen sanois, nätisti etova. No, maistethan. Hyvää tämä. Perkulalla. Hyi hitto. Miksi tällaista kukaan haluaa syödä? Joo, äläkää perkulle menkö ostamaan. 0/5, sanomattakin selvää. Hyi hitto. Roskiin lentää. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä ja saada makua äkkiä pois suusta, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipäs se hyvä. No, mukavat päivät. Se on morjes.